Tämä 2+1-mallihan tarkoittaa sitä, että opiskelija opiskelee oppilaitoksessa 2 ensimmäistä vuotta ja 3. vuoden yrityksessä. 2 ensimmäisen vuoden aikana suoritetaan ammatilliset perusopinnot ja kaikki yhteiset opinnot, ja 3. vuodelle jää sitten vain ammatillisia opintoja. No mitä hyötyä tästä on sitten eri osapuolille? No ensinnäkin opiskelijan näkökulmasta hän saa jo opiskeluaikana työpaikan, työsuhteen, yritykseen, saa siellä hyvän ohjauksen, ja kun tutkintoaikana on suoritettu, niin hänet on jo kiinnitetty yrityksen palkkalistoille. No yrityksen näkökulmasta he saa osaavaa työvoimaa, tulevaisuuden työvoimaa, ja saavat jo opiskeluaikana kiinnittää opiskelijan yritykseensä ja siihen toimintakulttuuriin. Ja me oppilaitoksena koetaan niin, että voidaan laajentaa henkilökohtaisia oppimispolkuja, tarjota niitä nuorille tälläkin tavalla. Saadaan yritysyhteistyötä syvennettyä. Tervetuloa opiskelemaan rakennusalaa. Koulusta ainakin, ja sitten kyllä mä sain siitä kaverit kertoa ennen kuin mä tulin ammattikouluun, että semmonenkin on. Opettaja tuli itse multa kysyyn, että kiinnostaisiko lähteä tällaista kokeilemaan. Idean sain tähän 2+1, kun mua kysyttiin töihin tänne, ja sitten lähdin rakentamaan tätä. Saa olla töissä, tekemistä, saa rahaa, saa paljon tietoa kaikista rakentamisesta ja eri menetelmiä. Ja saa olla töissä, se on aina mukavaa. Paremmin täällä oppii kuin koulussa. No, pitää hankkia työssä oppipaikkaa eka itse, silleen omatoimisesti. Sitten tehdä hommat niin kuin kuuluukin, tehdä hyvin ja olla oma-aloitteinen ja kunnolla noudattaa työaikoja ja sääntöjä. Ja sitten päästä kesätöihin, tehdä kesä samalla lailla kunnolla hommia, ja sitten jos pääsee oppisopimukselle, niin sitten tehdään vaan työsopimus siitä ja sitten tehdään samat hommat, eli noudatetaan kaikkea mitä muukin tekee työelämässä. Tämä on todella hyvä systeemi. Kaverit oppii ammattilaisilta työntekoa ja ihan varmasti paljon paremmin kuin koulupenkillä. Koulunkäynnissä ei saa olla mitään ongelmaa, sinähän täytyy sujua. Mutta se, että jos kokee, että pitäisi päästä tekemään enemmän, niin sitten tämä on niin kuin oikea ratkaisu. Tämä on sinne kaverille, joka oikeasti tekeekään. Kyllä se asenne on se tärkein. Että asenne kohdillaan, niin kyllä tällä pärjää. Ja varmasti neuvotaan ja opastetaan ja asenne riittää jo pitkälle.